Ja terve vaan, minun mikkini on varmaan rikki, koska se koko ajan pätkii ja katsotaan, jos nyt kuuluisi äänet. Ja kerron viime videosta sen verran, että kuuluukohan tässä alussa äänet. Kuvaatko sä uudestaan? Joo. Opa. Mä laitan tänne chattiin, että toivottavasti äänet kuuluu. Taas kuuluu minun ääni täällä yksi. Just. Mut siis kuvaatko se nyt tälläkin hetkellä? Niin. Tuunhan mun se lähiaikana pelin CSGO. Meillä on 2 vippiä. Niin. Tulen hommaamaan sen pelin tässä lähiaikana. Tässä on pelin paras pistooli, mä voin ottaa sen. Niin, tulen hommaamaan sen pelin tässä lähiaikoina. Minkälaisia matseja siitä? Minun pisla. Niin. Tulen hommaamaan sen, niin minkälaisia videoita? Kokonaisia matseja vai kaikki hauskoja juttuja matseista vai mitään? Case opening ja ehkä jos pystyy ostamaan niitä avaimia, mutta kumminkin. Hyvä. Jos tämä matsi menee huonosti, niin mä suutun, koska se viime matsi meni just hyvin. Sitten... Tänne meni... No niin, ekaa tappo ainakin. Tänne meni jätkä, no totta kai joku tappos. Okei, minä haluan ilmoittaa nyt kaikille, että teen 13 tappoa viime kentässä ja kuolen ihan just... Koska on puukkotappo. Pakko ilmoittaa se, koska mä oon niin hyvä. Koska mäkin hoitelin yhden jätkän. Se tapoit sekä tappo muut ja hei se joku 03 tän mukaan. Joku Emma 03. Avo. Mitä? Ääni lähtee. Ollaanko me koppeja? Ollaan. Eti se pommi. Mä oon kuollut jo. Se Emma 03. Oota se ammusta alla. Ja hei teitä on 5 koppia, niin ihan sama. Hei muuten mä osaan nykyään purkaa pommin. Kaikki punaiset vaijerit rikki. Ok. Joo, ne. Emma 03 oli ykkösenä. Hei, voi. Voi vitsi, se oli tyhmä. Mulla on M4, mutta mä en tiedä käytäks mä sitä, koska tää koltti on niin hyvä, että... No niin, tää koltti on aika hyvä, niin katsotaan. Mä varmaan käytän vähän molempia. Päätä kutittaa. Ja minulla on tosiaan vähän yskä, että älkää ihmetelkö, jos alkaa kuulla jotakin ihmeellisiä ääniä täältä. Joo, ne ei tule itseltä. Kuolin, mutta teen headshotin. Ja Emma 03. Joo, mitä ihmettä ihan oikeesti. Voi vitsi. Voi vitsi ihan oikeesti. Tuohon spektaa meikän ramboja täällä. Missähän sä mahat mennä? Täällä. Sä oot siellä, hei tapa Emma 03, ne veti sun eestä just. Ai täällä. Koppean siteillä, mikä onkaan. Siellä. Tapaa se. Yes! Sillä oli pommi. Tyhmä Emma 03. Nyt on mennyt oikeesti hyvin. Mä oon tässä saanut jo 4 killiä. No joo, hyvin. Mulla on 2 killiä. Kun vertaa viime matsin, niin aika pakko mennä tästä. Ja mulla on tää kollotti. Mä tällä tapoin puolet. Mä en edes käyttänyt ostettua M4-kua. Mä käytin... Ei vitsi. Etitkö se yhden mursun? Minkä? Ja se viimeisen. Hetkönen. Kohan tää poliisi vai? Ai se. Ihan sama. Kato, sä olit top pop. Emma 03 tappo 2. Eikö 3 jätkää. Anteeksi, jos oli joku katsojista. Mutta hänet on kyllä hauskaa ollut tappaa tässä matsissa. Ja ihan vaan, jos se joku katsoisi, niin... Älä dislike. Fucking hate you. Mutta kiva juttu. Joo. Ihan oikeesti. Tuo Emma 03 takia minulla on mennyt ihan perseesti tuo matsi. Muista subata. Aina paitsi, että jos se on katsoja, niin ihan sama. Joo. Arvaa kuka tappo jonkun äijän. Arvaa mikä? Äijän. Mä ammuin sitä M4 pari kertaa päähän ja sille ei käynyt mitään. Sain 2 tappoa. Hei, käy hakee se mun vippipisla sieltä. Ei kun mulla on parempi. Mä olin vihdoinkin top. Mikä parempi? Tää matsi on mennyt niin huonosti. Meikällä on melkein 8 tonnia. Mulla on ihan 3800. Aika lähellä. Tää on niin huono matsi. Ihan persestä.
Apo liiku. Minä en mene... Miksi mä en nostanut Crownia ihan sanoa? Mä en mene tyhmästä tunnelista. Tyhmässä sit paras. Minun tapot, älä tule eteen, älä tule. Hyvä. Hui! Emma 03. Tappako? Joo, se on tässä... Mitä? Sillä sitten häksit päällä se lenti äsken. Tai se lenti niinku vähän maasta korkealla sinne. Ei paljon, mutta pikkusen. Mä tapoin jonkun pistolilla just. Onko hyvä? Koska rupes laittaa... Se Emma 03 pääsi yllättämään mut seinän takkani Inklinin aamu. Jes, tapoin jonkun vipiinkin. Hyvä. Niin. Ota se ase! Se on pelin paras ase! Saankohan mä seuraavalla kerralla sen? Miten mä edes voi ottaa ton? Heität sen vanha aseen pois. Ei se lenne. Huutaa. Lentääkö mukaan? Ei. No just sain lennä. Ei! Ei kun mä katsoin, että mä viskasin sen mun pyssyn pois ja nyt mä en saanut sitä takaisin. M4. Joo, no oli tämmönen... No niin, mä se 2 ekalla roundilla tappoi ja muuten meni huonosti. Ihan sama. Mä sain nyt 6 tappoa. Okay. No, se on vielä aika kaukana. No niin, mutta mä silti varmaan julkaisen tän ihan hyvä osa. Se äänet kuuluu, koska mikki ei toimi. Niin. Julkaise vai jos se ääni kuuluu, koska kaikki pitää sisältä. Mä lähden takaisin. Se on aika tyhmä, se ääni ei kuulu, jos mä vaan yksin puhun täällä. Jep, ai. Kuka ampuu minuun? Mä vedän tuli lagipiikki. Missä oot? On katolla. Mä en saa tapettua ketään, koska on lagi. Jaahas, että tällaista peliä. Mehän... Tapoin jonkun tyypin. Se tuli portaista. Ne purkaa meidän pommia. Ai jaa. Tappamaan. Emma 03. Mä luulen, että toi ruskee vippityyppi oli tuo roisto. Mä en sitä ruvennut ampumaan. Minulla riittää juuri AK-hon. Miksi tässä on Magnum? Eikö 4 kaliberinen Magnum? Ai niin, voimakas. todella voimakas. Ja vielä Dam luoteja. Vain yksi kuti ja näet vatsasi läpi. Okei. Kiva juttu. Joo. Herra, mikä on Dam luoti. Kun vitsi Nalle karkki tungitaan sinne piippuun. Missä sä oot? Mä oon sun takana. Joo, ne tuli tänne B:lle sitten. Ui! Varo. Missä sä oot? Mitä mukaan minä varoisin? Emma 03. Missä? En tiedä. Missä sä oot? Mä tulin siis... Mä oon katolla just. Tapoin jonkun äijän, joka melkein tappoi mut. No mä julkaisen, koska ei jaksa aina kuvata 60 prosenttia. Ei vanhemmat, elkees huuelko siellä. Jee! Arvo kukaan pommi yläpuolella. Ei kunhan game over. 8 tappoa. Ihan miten vaan. Aseet lähti lentoon jonnekin. Mulla muuten tuli kerran lagi tässä. Mulla jäi puukko. Mut jos se loppui matsi, mä olisin voinut niinku gamerilla käydä hoitelemassa pari jätkää, mut se ois moro.